Tervetuloa Headbangers Trailin matkaan. Tänään oli tarkoitus olla Tampereella Swallow the Sunin keikalla, mutta maailmalla tai oikeammin Suomen valtiolla oli jotain muita ajatuksia asian suhteen, joten minä ja Teemu olemme saapuneet tänne Liesjärven kansallispuistoon suorittamaan hieman perinteistä talvivaellusta. Kävi samalla tavalla niin kuin viimeksikin. Viimeksi haltiin vuosi sitten tammikuussa Repovedellä Teemun kanssa ja ennen reissua oli -25 astetta pakkasta ja kunnon talvimeiningit. Ja siinä kohtaa kun me päästiin kansallispuistoon, niin homma oli lauhtunut johonkin -5. Sama meininki jälleen. Aika uskomatonta. Mutta eikä siinä. Päivä on todella kaunis ja mä oon tosi onnellinen, että mä saan olla täällä. Tänään pyöritään täällä ja huomenna mennään katsomaan, miltä näyttää talvinen Torronsuo. Hyypiöt hyväksyy Hyypiökallion, vai mitä Teemu? Kerro. Oli hieno paikka. Keti vetää pikku lenkki tossa alkulämmittelyksi. Hienoa maastoa, polpeilevaa maastoa. Varmaan kesällä aivan upea. Kyllä talvellakin. Kiva, tuli käytyy siellä. Nyt on vähän tällaista baanaa ainakin alku nostaa tällaiselle jonkinnäköiselle harjanteelle ja lähdetään vähän syvemmälle Liesjärven kansallispuistoon. Talviaurinko aika huikea. Oh. Ihan mahtavaa. Aurinkoksi näyttäytyy näin. Jep. Ai niin, mulla on ne plehatkin. Se on rusketusrähti. Vuoden ensimmäiset pankit. Joo. Kevättä kohta. Kyllä. Polku kiiltelee kivasti auringossa. Jäistä on ja tuuli yltyy.
Oho. Melkein 9 kilometriä takaa tänään taivallusta ja hyypiöt ne jatkaa matkaa. Tuossa saavutaan ilmeisesti jonkin ajan päästä, olisiko joku 1,5 kilometriä paikkaan nimeltä Kortenniemi. Siinä kohtaa ajateltiin syödä lounas vihdoinkin. Alkaa pikkasen ollakin jo nälkä. Hyvä kuntoista on ja hyvinvoivan näköistä metsää. Ne puut, jotka on kaatunut, ne on jätetty niille paikoilleen lahoamaan ja hyvä niin, se tekee metsälle hyvää. Ja muutenkin puissa kasvaa naavaa ja jäkälää ja niillä paikoilla, missä lumi on päässyt sulamaan, niin on kovinkin vihertävää, sillä monet sammaleet tuossa saa kukoistaa myös talvella lumen alla. Joten luonto ei todellakaan ole kuollut talvisin tai nuku täysin, vaikka monet lajit hidastavatkin toimintaa, kuten esimerkiksi puut. Puulta voikin oppia paljon ja ehkä tässä olisi hyvä sellainen opin paikka myös, että talvisin on ihan hyvä hidastaa vähän. Puille toki talvi on yksi huijaus. Meille se ehkä tuntuu vähän pidemmältä, vaikka kohti kevättä mennään taas. Nyt saavutaan muuten mielenkiintoiseen paikkaan. Teemulla oli tällainen hyvä vinkki, niin koukattiin katsomaan tällaista vanhaa maatilaa. Perintöhän tarkoituksena on kulttuuriympäristö sekä maatila, kasvien ja eläinten ylläpitäminen ja säilyminen tulevillekin sukupolville.
Aurinko laskee Liesjärvellä. Tässä vedellä viimeisiä kilometrejä, ne on niitä vielä jonkin verran jäljellä, mutta rannan tuntumassa jäällä kuunnellaan kun jää paukkuu. Se on aika jännän kuulosta. Aivan huikea luonnon pikku spektaakkeli. Mikäs täällä ollessa? Nämä talviset auringonlaskut on kyllä aika huikeita. Nämä on semmosia hetkiä, jotka kyllä muistaa jälkikäteen. Kohta on pimeää. Hyypiöt painaa mennä. Yes. No niin, nyt alkaakin tulla säkkipimeätä, mutta aika nopeasti. Muutama kilometri olisi vielä. Nyt on tää reitin jännittävin vaihe. Mennään järven poikki. Pitää ylittää. Tästä menee tällainen mönkiäura, että jos tää on joku vetäinen mönki ja 2 päällä, niin 2 hoikkaa hyypiöä heittää tästä yli ihan helposti. Kuuluisat viimeiset sanat. Hyvää huomenta ja tervetuloa Torronsuolle. Tänään on vähän erilainen keli kuin eilen. Eilen oli kauniita aurinkoista kelit. Tänään on todella harmaata. Lämpötila on ilmeisesti tipahtanut nollan tienoille suurin piirtein, mutta tuulee niin kovaa, että on yllättävän kylmä. Tällä reissulla oli jonkin verran tarkoitus käytellä lumikenkiä ja Teemun liukulumikenkiä, mutta lumitilanteet nyt sitten ei ollut ihan sitä, että niitä kannattaisi lähteä käyttämään. Ei kai siinä. Kiva nähdä miltä näyttää Torronsuo. Täällä kuitenkin jonkin verran lunta, niin ihan kaunista on. Tuossa tuli vastaan pari kansallispuiston työntekijää, jotka rajaa pois täältä näitä vanhojen pitkospuiden kasoja. Kovaa hommaa. Tässä vissiin viime kesänä kai näitä uusittiinkin aika tuoreet. Mutta eipä siitä höpinästä sen enempää. Mennään katsomaan miltä näyttää talvinen Torronsuo.
Komea sumu valtaa alaa Torron suolla. Aika maagisen näköistä. Mystinen fiilis tulee. Tuli aika erikoinen ilma. Ollaan saatu lumisadetta ja nyt toi usva. Tultiin tähän laavulle ja laitellaan vähän ruokaa ja sitten taas pikkuhiljaa hipstää eteenpäin. Nyt löytyy hieno lounaspaikka. Tänään on ollut aika kylmä kostea päivä. Tää muuttui tietenkin toi lumisadesta aika loskaksi ja melkein vesisateeksi. Mutta eipä siinä. Sillä mennään mitä luonto antaa. Kaikki on hyviä kokemuksia. Ja onneksi on hyvät varusteet. Sillä pystyy oikeasti vaikuttamaan myös tosi paljon siihen niin, että minkälainen siitä reissusta tulee. Tämä takki mikä mulla on päällä, eli siis varustelekan Särmä Hard Shell, niin tää on kyllä ollut ihan mahtavaa ja ollut kyllä monessa mukana ja kestänyt vaikka mitä. Jos te olette kattonut mun haltireissun ja jos ette ole, niin kattokaa se. Niin siinä näkeekin mitä kaikkea tää takki on hoitanut. Sieltä oli lunta vaakatasossa ja näin päin pois. Tälläkin reissulla niin kuitenkin niin kuin pikkupakkasilla mennyt ihan hyvin tällä, kun on vaan hoitanut muuten kerrospukeutumisen kohilleen. Merino villaa ja sitä rataa niin kyllä hyvä tulee. Takista ei ole oikeastaan niinku mitään pahaa sanottavaa muuta kuin, että ehkä omaa päähän toi huppu on vähän liian pieni. Mutta muutenhan se on hyvä myrskyhuppu, että kyllä se pysyy kovilla tuulella haltillakin päässä. Ja tossa pitää hyvin sateenloitella, ei ole tullut kosteus läpi. Kovat tuulet, todella kovat myrskytuulet pitänyt. En mä osaa sanoa tästä mitään pahaa. Täytyy tähän vähän pidempää analyysiä tonne mun kotisivuille. Tai jos se kiinnostaa, niin käykää lukemassa sieltä lisää. Nyt jatketaan vielä hetken aikaa eteenpäin Torron suolla ja katsotaan, että mitä kaikkea tuolta taivaalta vielä oikein tulee niskaan. Tuuli senkin yltyy ja reissu alkaa olla aika lailla loppusuorilla. Vaikka tänään olosuhteet on ollut vähän sellaista, että ei ole hirveästi tarvinnut kuvata, niin tää on silti ollut aivan mahtava päivä tämäkin. Tää tuuli aika upea tääkin. Kiva kuunnella tätä puhuria ja katsella näitä aivan huikeita suomaisemia. Todella kaunis on Torron suo ja oli kiva nähdä vähän miltä tää näyttää talvella. Hyvin erilaisena näyttäytyy tämäkin maisema. Mahtavat 2 päivää on ollut taas hyvän kaverin seurassa ja ihan mahtavaa, että olette jaksanut seurata mun videoita. Ja muistakaa käydä tilaamassa mun kanavaa. Ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!